Mä pelkään, että mun aikani tässä maailmassa on ohi. Kuolema hengettärein ulina kuuluu jo. Mä olen niin kaukana kotoani yksinäisiltä saarilta. Yksinäinen ja eristetty saari, mutta ylpeä ja urhea myös. Saariolle mä käänsin selkäni. Ja vaan, että päätyisin kuolemaan tähän $1 motellihuoneeseen. Vailla äitiä, joka pyyhkisi pois mun kylmän hikeni. Vailla isää, joka kiroaisi Jumalan mun kuolemani tähden. Ilman uskollista koiraa, joka vinkuisi kyyneliä mun kuolleen ruumiini päälle. Kuollut ruumis. Mutta jalo ja perään antamaton myös. Todellinen irlantilainen. Aito irlantilainen. Mies, jolla on rehellinen pää ja sydän ja henki, jota edes vuosisadan kestänyt nälkä ja elinikäinen sorto eivät ole murtaneet. Murtumaton henki. Mutta ruumis murtuu ja keuhkot pettävät. Ja totta, jos puhutaan, niin sydän on murtunut myös.